Tervetuloa Erkin päivän karanteeni ollut videon pariin. Ihanaa sunnuntaita kaikille. Nyt mä oon palannut takaisin järjestykseen. Mä tiedän mikä viikonpäivä on. Mä en enää unohda tehdä pizza-arvostelua perjantaina. Ja ensi viikolla tulee mun 200 ja 300 tilaajan spessu. 400kin lähenee tässä kovaa vauhtia, mutta ehkä se ei siihen kerkeä. Seuraava spessu onkin 500, koska ei joka satasesta voi tehdä, mutta nyt tulee kaksi eri satkuspessua kerralla ja sit tulee kiva spessu todellakin. Ja se tulee niin kuin live-striiminä sekä sitten koostettu video jälkikäteen todennäköisesti. Kyllä, näin mä lupaan sen tehdä joku päivä ensi viikolla, katsotaan. Olut, joo, otsikosta näitte. Dugges Tropic Thunder taustaa tähän. Mun ollut historiani ei ole mikään ihan hirveän pitkä kuitenkaan, kuten huomaa mun amatöörimäistä otteista. Mutta tää ollut oli mulle joskus, kun mä tän join, niin ensimmäinen semmonen niin kuin ei villihiivä sour, joka oli mulle silleen, että wow. Et niin kuin ihan uskomaton. Siis niin kuin niin uskomattomat maut, upea happamuus, tätä voisin litkiä vaikka kuinka. Mutta siitä on vierähtänyt jo monta vuotta. Sen jälkeen on tullut kaikki maailman double fruited, triple fruited ja sitten villihivoihin päässyt ihan erilainen sisään ja maailma on muuttunut tosi paljon sen jälkeen, kun mä oon tätä juonut. Jotenka mä haluan nähdä, että kestääkö se aikaa. Jotkut asiat ei vaan kestä aikaa, mutta miten on? Dugges Tropic Thunder. 4,5% mango passion hedelmä persikka. Stillwaterin kanssa collab. Stillwaterihan on aivan huikea. Ja lasipullossa, huomatkaa, Dugges tekee edelleen lasipulloja. Dugges paremmin Amerikassa nykyään olutta jollain panimolla, mutta siellä niillä on tölkit käytössä. Toivottavasti tölkit tulisi tännekin. Entä varmaan kun lasipullovarasto on käyty läpi. Lasina pienen hieno uusi teku. Näitä voitte ostaa meidän verkkokaupasta tai ihan tulla kaupasta ostamaan myös. Olpas vähän likainen lasi, kun jäi kuplia sinne. Todella ruman näköistä, mutta kotioloissa se on sallittu. Ei se ole kuitenkaan maistuvaa likaa. Mä kyllä huuhtelin tämän, mutta silti. Tämä on kyllä 70 hetkeä kaapissa. Mä muistan, kun mä promotoin tätä joskus, niin mä tein semmoisen videon, missä mä pudottelin siihen niitä semmosia oranssikeltaisia, sokeripäällysteisiä, pehmeitä persikkakarkkeja, koska mun mielestä se maistui ihan siltä. Ja se maku, kun on saatu siihen niin hyvin, niin se jäi mun mieleen. Mutta katsotaan, mitä tää on nyt. Mä en tuoksu. Oh. Niin, se on sitä. Itse asiassa nyt tästä tuli mieleen persikkakarkin ja siman. On tosi simamainen tuoksu tässä. Siis semmoinen perinteinen kotona tehty äidin tekemä sima. Mä en ole juonut tänä vappuna simaa, tai juonutkaan, enkä syönyt munkkejakaan, ihme vapunviettäjä. Mä join vaan sen yhden panimasiman, joka ei ollutkaan simamainen, mutta tässä on tuoksu niin kuin hyvin simainen, hyvällä tavalla. Yksi huikka, kaikki tätä säännöt. Se huikka meni vähän väärään, kun koitetaan nyt kunnon huikka. Yksi huikka. Tässä on happamuutta kyllä. Ja se maku seuraa nenään. Mutta ei kauhean vahvasti itse asiassa. Tuoksu on semmonen, menee oikeasti tänne, täyttää koko pää. Kestää vähän aikaa, kun se pyörii tuolla ja sitten se valuu vasta pois. Maku on vähän kevyempi. Vaikkakin intensiivisempi sen happamuuden takia. Mutta tässä on käynyt se, mitä mä ajattelinkin. Tässä on upea tuoksu, upea aromi. Maku jää ihan pikkasen pliisuksi, mitä se ei mun mielestä ennen tehnyt. Ja mä ehkä veikkaan, vaikea sanoa, mutta mä veikkaan, että se on vaan mieltymyksen muuttuminen ja uusien oluiden markkinoille tulo, joka on tehnyt semmoisen efektin itsessä, että tämä ei olekaan enää niin kummallinen. Todella hyvä. Eli itse maku on todella hyvä, mutta sitten saa olla vähän enemmän. Ja ehkä vähän voisi leikkaa happamuutta ja työntää sitä makua sinne päälle.
mistä toi saa, toi varjo tuolta pois. Ehkä mä teen näin. Sori, tää on vähän säätöä. Noin. Joo, ja siitä tulee pieni semmonen, olisiko se sitten semmonen hiivainen maku, ehkä vähän semmonen simonmainen. Mistä mä en ihan niin vetsä sitä välitä. Mä otin tän testiin silleen, mä ajattelin, että kyllä se todellakin edelleen kantaa, että se maku on niin lähellä mun sydäntä ja se on niin ihanaa, että kyllä se varmasti on vieläkin ihan yhtä ihana, mutta ei se kyllä vaan oo. Hassua. Kiva yllätys tavallaan myöskin, että maku muuttuu tai olut muuttuu, sitä on nyt vaikea sanoa tietenkin. Näppärin ikkunasta heistää valon mun silmiin hassusti. Laseista tuli mieleen. Sain lisäkommentteja vielä. Kiitos vaan katsojen palautteesta, joka hyppäsi tällä kertaa YouTubesta Instagramiin. Että siellä tuli vieläkin siitä, että olenko maistanut samaa olutta 3 eri 5 eri lasista, että lasi vaikuttaa paljon makuun ja. Lasi saattaa vaikuttaa jonkun verran makuun, mutta niin vaikuttaa myös päivän aika. Oma fiilis, mielikuvat panimosta. On niin paljon eri tekijöitä, jotka vaikuttaa oluen makuun ja niitä ei voi kontrolloida. Se, että joko sen tämän mallisista lasista vai vähän eri mallisista lasista saattaa jonkun mielestä vaikuttaa siihen makuun. Mä olen joskus juonut saman oluen monesta eri lasista ja ainut ero, minkä mä huomasin silloin, oli se, että paksusta lasista se fiilis katosi ja se totta kai lämpenee nopeammin se juoma, mutta sitten kun on näitä ohutreumaisia laseja, niin näissä se ero on, en huomaa eroa. Joskus mä muistan kokeilleni Spiegelau koittaa kovasti markkinoida näitä eri olutlaseja, jokaiselle oluttyylle pitää olla eri lasi. Höpön ei pidä. Silloin mä huomasin jotenkin, että se IPA-lasi, mikä on semmoinen jalallinen lasi, missä jalassa on semmoiset ihmin juomut, ihan kuin se hapot olisi pysynyt siinä pitemmän, tai sitten se jotenkin pyöräytti sitä aina, se tuntui jotenkin ihan vähän freshimmältä niin kuin loppuun asti, jos sitä joi niin kuin tosi pitkään. Mutta siinä oli ainoa ero, minkä huomasin. Ja sekin oli semmoinen ero, että en tarvitse sitä. Niin moni eri asia. Ja nämä mun testit, kuten huomaatte, on hyvin epäammattimaisia tämmöisiä hyvää, ei hyvää testejä. Jotenkaan mä veikkaan, että eri lasi ei muuttaisi mun mielipidettä tästä alueesta. Että ei, on se sittenkin semmoisen edelleen tyylinen tai ei. Jos lasit on sun juttu, anna mennä. Kiva, että sä huomaat erot. Mä en huomaa. Yksi huikka, kaikki tätä säädöt. Ja kuten yksi minun suosikki ollut arvostelijani YouTubessa, mikäköhän se oikein nimi nyt oli, joku Senaglia, Joe Senaglia, niin se sanoi, että beer tastes better in proper glassware, jossa se tarkoittaa sitä, että jos sulla on, kyseinen panimon oma lasi, niin sä juot sen siitä, niin se maistuu paremmin, koska se lisää sitä kokonaisfiilistä. Niin sen mä tavallaan näen, koska se on mielikuvien luomista ja se on myös kokonaisfiilistä. Et tässä esimerkiksi mä join tätä uudesta pienen tekusta, tosi jees, sit mä join pryyskin pikku teistelasista. Mä veikkaan, että se on silleen parempaa kuin se, että mä joisin sen jostain geneerisestä lasista. Mut sekään ei tarkoita sitä, että eri olut tyyleille on eri laseja. Se menee vähän ohi mun mielestä. Mä en tiedä kauhean montaa nykyaikaista craft beer baria, jossa olisi joka olulle eri lasit. Meilläkin on pienessä 2 eri lasia erilaisille oluille. Niin kuin aika monissa muissakin on, että ei sen enempää. Yksi huikka, kaikki teet säännöt. Laittakaa lisää kysymyksiä, on kiva jutella teidän kanssa. Ja kertoa mun mielipiteitä. Ne ei ole totuuksia, ne on mun mielipiteitä, muistakaa se, kuten nämä oluetkin. Tää olut saa multa, taas aikaisemmin saanut mut varmaan joku 8.9 silloin aikoina. Mut nyt tää saa multa. Tuoksukin on vähän hävinnyt tästä ja tuoksu oli, mä ajattelin, että se pelasi tästä lausan vielä korkeana, koska se oli niin persikkakarkki. Mut nyt tää on 6.1. Tosi outoa. Joko olut on muuttunut tai mun maku on muuttunut. Sitä aurinko paistaa sinne. 6.1. Jos tykkäät persikkakarkeista, niistä kyseisistä, maista tämä olut.
jos vihaat niitä, älä missään nimessä maista tätä olutta. Tämäkin on 15-vuotiaan Duggesin. Se on tehnyt tätä varmaan, niin kuin, en kyllä osaa sanoa kuinka pitkään. Mä veikkaisin, että on 8 vuotta ainakin. Tämä on jo silleen aika souri klassikko, modernien sourien klassikko. Että jos et ole maistanut, kyllä ottaisi kansi. Hyvä. Tämä riittää tältä päivältä, kuulkaas. Huomenna maistellaan. Mulla ei nyt täällä kotona niin paljon oluita, että mä voisin tehdä äänestystä, jotenka mä taas mielivaltaisesti otan jonkun mielenkiintoisen tuotteen hyllystä. Kiitos tästä. Viettäkää ihan sunnuntain. Ja me nähdään taas huomenna. Jättäkää kysymyksiä, painakaa peukkua ja palataan. Heippa!